on vihdoin saanut meidän liikkeelle enemmän näitä Air Jordan 4 Brick After Brick mallia. Nämä on Nigel Sylvesterin ja Nikein kollabi, joten katsotaan mitä täältä löytyy. Niin kuin näkyy, niin tämä pakkaus jo itsessään ei ole ihan tyypillinen ja normaali Air Jordan 4 boksi. Nämä molemmat kengät tulee tällaisissa omissa muovibusseissa. Näitä on ihan perusneloset. Näissä on aika paljon erilaisia detskuja. Ehkä huomattavimpana, että täällä takan lukee Bike eikä Nike. Ja Nigel Sylvesterhän on tosissaan BMX-urheilija, eli sen takia täällä on pyörämeininkiä. Täällä takaläpässä myös pyörä. Aiemmin viime vuonna tuli Brick by Brick kengät. Ja nyt nämä Brick After Brickit. Nämä on vähän hillitymmät värimaailmaltaan. Ja totta kai myös näiden mukana tulee vielä lisänauhat. Ja sitten täällä sisäläpässä lukee vielä Jordan Biking. Kommentoi tuohon alas, tykkäsit sä enemmän niistä Brick by Brickeistä vai nyt näistä uusista Brick After Brickeistä?